Ma noi che non ha... Joo, mä voisin lähteä ulos. Voisin lähteä hetken illalla vielä Starkrainta tai vaikka pääsisi Blitzmistä. Ei, ei. Hyi, ulos! Mitä sä ulos käy? Jep. Mulla tulee paha olo. Aa. Mä vedin sen läpi, joo! GG. En kuollu 98 haista vittuu. Ja vittu, aa täällä on magmavormu, joka täällä rau. Ryy. Oliks se nyt se päiväuni?